Hello, YouTube. These zombiemen die. We're doing Black Ops 2 zombies on farm. We're now in round 17. Joo. Tartten yhden aseen. Mulla loppuu kalliosta ihan kohtaa ammukset. Niinku mulla loppuu ihan kohtaa. Ihan oikeesti, mulla on 22 ammusta. Ei oo kyllä hyvä. Ei, taas falli. Oh dear god. Tuolla tulee paljon. Tuolla tulee tosi paljon. Joo ei. Paitsi tää, mä voisin mennä, koska tästä paikasta minne mä oon, niin tästä ei tuu zombeja. Mä meen, koska ette sä voi devata mun takia, koska siltä paikasta ei voi tulla zombeja, mihin mä olen. I'm back. What? Miksi sä heitit mangi? Ei kukaan repullu tota ikkunaa. Mitä toi tekee toi megatappaja? Tai toi... Onks se edes megatappaja? Eikö se oo se? Niin miksei se tänne niin repulta aina välillä? Joku mulla rupee loppua ammukset, joku... Vitsiä. Mä otan paksemmo... Kiitos! No, mulla on kallisen jo ammuksia. M tarvista executionerin. Mä otan nyt. No varmaan. Mut melkein yks, niin mä olisin saanut Rain. Okay. Kaikilla on vissiin mangit. Mulla on kaksi mangeja. Ei 600 ammusta enää Entarissa. Mä otan nyt kyllä boksi, Mutta... Kiik! Tää on vähän paha paikka. Mä tarvitsen kyllä toisenkin. Vitsi kun mulla on... Varmaa! Mä en halua RPG. No ok. Vitsi pois edestä! Mikä tappaja on? Tää ei tapa niinku yhdellä ammuksella, ei varmaan kahdella alkaa. Varmaan niitä tulee sisälle. Ei mä putosin alas. Hylätkää talo. Ei. Miksi se korjaa? Miksi se meni oikein? Mä heitän mangi. Oon heitin, mä heitin. Toi Mika vois nyt tätä vitsin ikkunaa repuiltaa. Hei, mulla ei oo panoksia, ottakaa joku toi ihme juttu. Joo, mä voin ottaa ainakin. Mulla ei oo hyviä aseita. Mun täytyy ottaa boksi. Mä en tykkää RPGstä. RPG on huono. Nää on paljon paremmat. Mä otan portaat nyt. Mulla on sitten vaan yks mankipammi ja kaksi nodia. Niin mulla on kolme. No, mulla on niinku Executioner ja 5-7 Dual Warrior.
anteeksi, toi oli vahinko kyllä, mutta no. Vox Maxi peräkana! Mitä? Mitä tapahtuu? Apuva! Tää tulee ja tulee ja tulee vaan! Reloading! Oh god. Tulee, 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 tulee! Insta! Oh god. Mene. Hyvä. Apua, täällä tulee vaan. Apua! Pääs sisään. Nyt tulee sieltä, pääsee varmaan. Hylää se talo. Mä voin heittää. Mä heitin. Mulla on kaksi aamusta eksekyytänyt, mä otan sen boksin nyt. Palatkaa taloa. Hei, mun täytyy käydä tasa. Hei, suojakkaa, mun täytyy käydä tasa. Mä lääkättä. Mua vähän pyörryttää. Vitsi. Ne tulee! Ei! Ne tulee sisälle. Ei vai! Mä heitän mankin. Mä heitin jo! Mulla tuli astmakohtaus. Mä lähdin siellä talosta. But you can obey. Boksii oikeesti. Mulla on niinku kaks lipasta RPD:ssä. Antakaa mäkin otan. Mitä vitsi? Älä ota sitä Suomi! Oikeesti! Noniin, täältä tulee nyt. Vitsi mä sain hamrin! Oikeesti... Jes mä sain sen! Kiitos Suomi. No, jos sä et olisi ottanut sitä boksi, niin mä en olisi saanut homeria. Joku sai pythonin. Ei, mä putosin alas! Juuri oikeaan aikaan, pakko sanoa.
Mä oon ladannut! 20 roundilla, mä oon aika hyvin. Muuten siinä YouTubessa, että ei kai luule, että me ollaan niinku aloitettu jostakin 15 roundilla tai jostakin. Mun pitää sitten, sun pitää laittaa sen description, että sä rupesit vasta kuvaan niinku siinä 17 roundilla. Niin. Siis kato, kun nehän voi luulla, että me ollaan aloitettu niin jostakin 15 roundista. RPDstä kans menee vaan ammuksiin. Hei Denver, sähän voit mennä teatteriin. Se tulee rappusista. Wow, mikä toi oli? No, tää on 20 roundilla ollaan, niin kyllä tulee. Mulla on 62 ammusta. Eek. Kaikkia ne tulee... RVD:ssä. Okei, nyt mulla on loppu RPDstä ammuksen, mulla on haamuroja enää. Mitä meikä tulee nyt siihen ikkunalle? Sieltäkin tulee. Ikkunalle. Reloading. Suomi! Mä heitän monki. Monki heitetty. Dick! Pääsee läpi! Ei enää. Oh my. Ja se on oikeastaan kannattaa, jos sulla on varsinkin, jos sulla on RPD tai haamuri. Joku sai ton S12 haulikko. Eli aika huono haulikko. Ei, loppu ammukset ihan kohta. Mitä voisin toi Mega ei osaa pelata? Mega ei osaa pelata tätä. Ai, mulla on loppu ammukset! Mä oon mistä ammukset. Mitä ihmettä toi on taas toi monkipanni? Mulla on kai pakko ottaa tää. Tarviin boksin. Mä otan vielä yhden. Mä otan tän takas. Vitsi. Mä sain niinku takas heti RPDn. Mä otan vaikka portaat, niin nyt käyks aikaa. Mulla loppuu ihan kohta. Mutta kuitenkin. Mulla ei enää ku 4 lipasta. Mun kännykkä soi. Tarvii saa rappusilapu. Okei, okay, mä tuun. Täällä on tätä. Pääsin läpi. Mene läpi Mega. Pois takaa. Sanonks mä oikein? Pois takaa!
Loppu taas ammukset! Ihan oikeesti, mulla on boksia taas. Älä blokkaa, älä blokkaa! Älä blokkaa, älä! Mä ajan toisen maankin. Mä otan vielä toisen boksin. Ei empei! Mä lähin sieltä. Tuon aika se dead rappi. Ei osaa! Tuomi! Eikö sä vois saada sille mekalle, että nyt pitää tätä kans kunnolla? Sillä on surkee tase. No, mitä se vaikuttaa nyt siihen? Sitä paitsi niin kyllä... Oh my god! Mä heitän mun vikan monken! En mä sitä... No, kyllä mä yritän... No, ihan sama. Mä otin olympian! Mä otin empeli tässä. Ota jukki se este kuitenkin. Tai sä nyt sen otit este. Tai sä heitit jukkiksen este. Jos mä nyt telaan, niin mä menetän mankit. Kun jos sulla ei oo mankeita enää, ja sitten sä telaat, niin su, tota niin, niin toi... sä Mitä ne niinku katoat koko. Mulla ei oo! Mulla ei ainakaan oo. Heitä mangi! Heitä mangi! Sinä! Nonhan! Fuck, son, heitä nyt! No mitä? Kuka heitti ton vitsin empi? Kuka heitti empi? Ei silloo. Sillä on vitsin empejä! Noniin, we are screwed, man. We are screwed. Ja me menetettiin niinku vikrevaavi tosta noin, kun se heitti ton juuri siihen viereen. Onneksi ei heitänyt tonne talohon, me oltais menetetty jukkis. Prrkele. Heitä! Noitan ihan liikaa. Mistä se olis maksamme? Ei se... Se ei ehkä tuu tällä roundilla. Heittäkää nyt niitä mankeja. Ei ole mankeja! Kenellä... Mulla ei ainakaan oo mankeja. Äläkä nyt... Älä nyt heitä! Et heitä! Et heitä! Sä et saa heittää, Densu. Sä et saa heittää. Vielä. Kato, ihan hätä... Ei! Heitä nyt Denser, tää on hätätilanne. No okay, tää on hätätilanne, mä kyllä sanon. Kaksi pelaajaa on downissa. Ei ku kolme on downissa. Heitä jo! Mitä sä teet? Sä heitit sen vitu, vitsi laavaan! Sä heitit sen laavaan! Hyvä, Dens, hyvä. Sä... Ei saa heittää laavaan! Miksä? Miksä heitit sen laavaan? Miksä heitit sen laavaan? Ei saa ikinä heittää laavaan. Oikeesti, toi oli niinku jotenkin... Olisit kattonut, niin. Mihin heität. Niin. We're signing up now. Goodbye.